Käytiin tuossa juoksemassa tuommoinen 10 kilometrin lenkki ja nyt tultiin katselemaan tänne autoja. No, kuinka siinä kävi? Oletko sinä ykkönen siellä vai pääsitkö noin 400 ihmisen joukossa niin vaiheeseen? Vai laskitko ollenkaan monesta vaiheeseen? Joo, ei ole mulla vielä tietoa siitä, että mikä oli sijoitus. Että tavoitteena oli alle tunnissa juosta se kymppi ja suunnilleen 55 minuuttia meni. Että tuo juoksuhan, se ei ole varsinainen juoksu, vaan se on tämmöinen seinäkiiveily. Eli siinä on aika jyrkkiä nousuja. No niin, sitähän se. Ihan tässä voisin pari kysymystä sulle laittaa. Puhutaan tämmöisestä ajokorttiasiasta ensin. Että olisiko se mahdollista, että 16-vuotiaana saisi ajokortin? Miltä se näyttää? No itse asiassa se ei kyllä ole mahdollista nykyisen lainsäädännön mukaan Euroopassa. Eli meillä on nämä autoasiat on aika tavalla säädelty Euroopan unionin tasolla ja sieltä tulee säädöksistä se minimi-ikäraja, että Euroopassa pitää olla 18-vuotias ennen kuin saa ajokortin. Mutta tuossa perjantaina juuri työryhmä jätti ehdotuksensa suomalaisesta ajo-opetuksen kehittämisestä ja työryhmä ehdotti, että Suomessa lakia muutettaisiin niin, että ajoharjoittelu saisi aloittaa jo 16-vuotiaana. Eli voisi mennä niin sanotusti autokouluun ja ryhtyä hakemaan tuntumaan opettajan johdolla siihen ajamiseen, mutta kortin saisi edelleen vaatikseen. No niin, eli siinäkin on jotakin eteenpäin, ollaan sitten menossa niin siihenkin osastoon. No sitten kun täällä näitä auto-osastoa on paljon, niin yksi kysymys on se, että harrasteautoilijoiden puolella ei ole verovapautta. Kuinka verovapaus saataisiin sinne vai saadaanko sitä koskaan? No joo, mä oon nyt muutaman viikon ollut tässä liikenneministerin tehtävässä ja ennen kuin tulin tänne tapahtumaan, niin olin tietoinen siitä, että harrasteautopuolella on ollut kiinnostusta muun muassa siihen, että voitaisiinko museoautorekisterin rinnalle perustaa tällaista harrasteautorekisteriä, koska kyllähän se hyvin paljon nämä verotuskysymykset liittyy juuri siihen. Et kyllähän tälläkin hetkellä voi tietysti jättää auto seisomaan ja sillä tavalla saada edullisempia maksuja, mutta mun mielestä tämä teidän harrastajien ehdotus siitä, että selvitettäisiin harrasteautojen omaa rekisteriä, niin mun mielestä se on ihan mielenkiintoinen ajatus ja mä oon puhunut siitä alustavasti meidän viranhaltijoiden kanssa, että sitä voisi jatkoselvitellä nyt. Että siinä varmasti juuri probleemiksi tulee se, että miten se museoauto ja harrasteauton rajanveto sitten tulee, että mikä vuosiluku ei välttämättä ole siinä yksiselitteinen asia ja tämän tyyppiset asiat, mutta mielellään tehdään harrastajien kanssa siinä yhteistyötä ja selvitetään, että voisi olla mahdollisuus perustaa tällaista vähän museoautoista erillistä rekisteriä. Se vaikuttaa tietenkin sitten juuri näihin maksuihin. Sitäkin asiaa ollaan menossa eteenpäin. No niin, täällä siis liikenneministeri Henna Virkkunen, vielä yksi kysymys sulle. Oletko ollut tämän tyyppisissä tilaisuuksissa monta kertaa aiemmin katselemassa näitä hienoja nostalgisia vanhoja juttuja, mitä täälläkin on? No en ole näin laajassa näyttelyssä käynyt aiemmin, että mähän olen itse Jyväskylästä kotoisin ja meillä on tietysti siellä ollut vuosikymmeniä Jyväskylän suurajoittain nyt sitten Neste-rallin nykyiseltä nimeltään ja siellähän Neste-rallin yhteydessä on yleensä tällaisia pieniä näyttelyitä, missä esitellään erilaisia autoja. Siellä olen kyllä jonkin verran tutustunut tähänkin harrastukseen, mutta tosi mielenkiintoista on nähdä täällä, että kuinka laajoja mahdollisuuksia tälläkin alalla on ja kuinka innostuneita ihmiset on sydämessään tästä autoista ja moottoripyöristä ja olipa täällä redekkinen aikaa ainakin yksi. Kyllä. Liikenneministeri Henna Virkkunen, kiitoksia paljon ja hyvää kevättä. Nyt saa antaa aplodeja täällä.